No sinne raipalle hinta. Kyllä. EK9. Näilläks mentäis? No näilläs me mentäis. Selvä. Reilu puoli minuuttia vielä. Ja puoli minuuttia. Kaksikymmentä. 15. 10. 5, 4, 3, 2, 1. Aja. Vasen nopea plus 9. Oikee K. Tilaa 4. Vasen täys. 150. Oikee eri pidä 3. Vasen nopea plus älä 9. Oikee eri menee 120. Aikaisen helppo 4. Pitkä oikee helppo. Huomio 2. Nyppy vasen nopee pitkä. 5. Oikee nopee pitkä. 2. Pikku nyppy 2. Vasen eri miinus 7. Vasen helppo 4. Oikee täys yli. Huomio 6. Pikku nyppy vasen nopee. 5. Lyhyt oikee jatkuu 3. Pitkä oikee nopee miinus. 2. Ylös. Pitkä vasen nopee. Aukee. Ja aukee oikeesti 350. Huomio. Lyhyt oikee yli 1. Vasen nopee pitästä tilaa. 7. Vasen eri plus 8. Lyhyt vasen 6. Lyhyt oikee yli ja 4. Oikee eri sisästä yli. Ja vasen täys yli 350. Mene. Pitkä vasen eri 120. Lyhyt oikee 6, pikku nyppy pitkä vasen täys miinus 8. Pitkä oikee eri 5, vasen K, pidä 5. Oikee nopea älä. 6, pitkä oikee eri miinus älä. Ja vasen täys, ja lyhyt oikee 4. Lyhyt oikee 2, vasen eri menee 7. Mene. Vasen täys 200. Pikku nyppy oikee eri 2, vasen eri miinus pidä 6. Oikee nopee, älä tilaa. Jatkaa mennä vielä. Menee, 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 vielä. 7. Lyhyt vasen ja oikee 1. Pikku nyppy 3, vasen nopee, älä. Oikee helppo, jatkuu nyppy oikeelle alas 2, pikku nyppy 7, lyhyt vasen, jarru 5, oikee nopee. Ja vasen K, yli 3, lyhyt oikee 7, nyppy täys 5, pitkä nyppy, vasen täys. Oikee täys 100. Lyhyt vasen ja oikee 100. Nypyltä risteys oikee nopee. Hyvä, 9. Signua. Vasen täys. 8. Lyhyt oikee yli 4. Vasen eri miinus. 9.
oikein nopee plus 9. Vasen K sisässä 4. Pitkä oikein K. Lopussa nyppy vasen täys 6. Pitkä vasen täys 2. Lyhyt oikein 6. Huomio, pitkä vasen K. Ja oikein nopee plus pitkä. 3. Vasen täys yli 8. Oikein nopee plus älä ja oikein kohtoraan mene. 150. Oikein täys 200. Vasen eri älä mene. Jatkuu 6.